arvoisat TV-ohjelman tuottajat, Boss Färje, Love Finland, olen erittäin huolissani nykyään nuorten tulevaisuudesta. Miksi MTV3 lähettää Salatut elämätkki on mennyt? Hyvä aikaa, se oli hyvää pataa. Nyt se alkaa olla sitä, annetaan drinkkiä, joko juomaa, että saa myrkyttää jonkun. Onko tämä oikein? Ja vaaraiseksi ja hullummaksi menee. Ja toistottaa malleja, miten saada toinen henkilöltä, vaikka mummo tai vaari. Ei hyvä asia, onko rahojen takia. Tämmöiset ohjelmat pois televisiosta. Pahat asiat. Kaikki murhafilmit ja muut. Jos haluatte näyttää, niin laittakaa maksukanavaksi. Ja toinen, erikoisjoukot. En olisi uskonut, että se on niin hullumainen sarjansa. En suosi. Vaikka tulisi kysyntää mullekin, en lähde. Nykyään nuoret oppii pahoille teille. Television kautta. Pelien kautta, missä topetaan ja murhataan ja ammutaan. On sitä mieltä, että USA:ssa aseet täytyisi vaieta lopullisesti kuin maailmallakin. Aseet täytyisi tuhota, lyödä, hyrmäkö kaivoa, sotakirvet haudata ja näyttää ainoastaan hyviä asioita, eikä uusintoja ympäri maailmaa. Minä ympäri maailmaa yhteydessä käydään, leipä tehdään vaan. Ystäviä meillä on monta, on erityislapsia, on kehitysvammaisia ja nuoria, joka tarvitsee töitä tai mitä vaan. On lapsilla leipä ja lämpöä, rakkautta kotilämmössä, yhdessä mästässä kaikki selvitä, on rakkaalle lämpöinen. Ikävä asia toi nuorten menehtys tunnetta tien päällä. Laitetaan kilpaa, en tiedä mikä homman nimi, tekee pahaa. Toiset ajaa kännykkäkouraavia autoa tuo ja jollekin nastarin kautta. Toisiin palaa vaikka jouluvalot vielä jossakin tässä lähelläkin. En tiedä mikä homman nimi. Mutta turvallisen mielen suosittelen jokaisen. Auto ei ole mikään kilpaväline, eikä huurita poppia. Muistakaa turvallisuus tänä päivänä vesiliikenteessä. Valppain mieli, että katsoo oikealle tai vasemmalle. Tuleeko juna? Tuleeko mikä vaan? Mettätielle kulkee noita peuroja, hirviä. Ne voi tulla tällä kesäaikaan, koska vaan. Onko skiima-aika tai joku eläin? Pupujussi, koirat, sudet tulee tie yli. Jos näet eläimen, älä jätä sitä kitumaan, vaan auto päästämään hänen taivaan syliin. Näin minäkin teen aina tieliikenteessä, jos mä näen pienen hauvan, että se on kipeänä, loukannut itseänsä, että pääsee enää eteenpäin, eikä mistä saa apua. Ota takakontista jonkun jutun ja tajuta se ja koira haudata se jonnekin kuoppaan. Toivottavasti lepärauhassa, friendi. Näin sydämen motto. Taivaisen siunosta jokaisen tämän arkeen. Muistakaa turvallisuus. Tämmönen info lapsiperille. Laamia. Muistakaa MTV3 tuottajat. Näin ei saa mennä. Ja muut ohjelmatuottajat. Uusintoja päivästä toiseen. Ennen vanhaa kotimaista oli hyviä. Nyt tulee uusintoja. En ymmärrä. Oli hienoja lavatansseja. Kesäillä valssit. Lähettäisikö niitä sitten esimerkiksi? Tuli suuremmat sun muut. Dallas ja muut dynastiat. Mitä kaikkea niitä on ollut? Tenava tähti ja kaikkea. Sirkusta. Jotain eläinohjelmia. Niitä olisi tullut hienoa. Kaikkea tämmöistä positiivista. Että nuoret voi hyvin. Jotain kehittävää. Jotain tietokoneita ohjelmia. Miten päivittää tietokoneen joku jutu nykyaikaa. Kotikonsteja. Ja puhelimen huoltoa.
Hyvä rakkauden kesä, rakkaat kollegat ja ystävät. Laamie jö. Moikka, pieni info. Näin se kesärakkaus on, kun mietin tässä, missä maailma menee. Meneva julmemmaksi, pidetään rakkaat ystävät toistamme. Hyvää huolta, olette ihania väkeä. Rakkaat ystävät, laami, moikka.